Mikael Laihonen, alempi jatkosarja on PC Nokian hanskassa niin sanotusti, mutta siitä huolimatta täällä kotihallissa perjantaina pelataan Lahti Basketballia vastaan. Minkälaisella asenteella joukkue lähtee peliin matkaan mukaan? Joo, tosiaan varmistettiin, että seiskasia, niin meillä ei mitään panosta enää näihin viimeiseen kahteen peliin, mutta Lahdella sitten sitäkin enemmän. Heillä pakkovoitto, että halu puolustuspeleihin, niin mutta siis ei mitään, vaikka ollaan varmistettu, niin kyllä niin kuin hyvä meininki on treeneissä ja niin kuin ei tässä nyt auta ketään mitään löysäällä, että kun puolustuspelit alkaa vielä, niin nousu johto ja sitten niin kuin tähän saakka niin jatketaan tekemistä. Mitkä on Lahden semmoisia vahvuuksia, minkä teidän pitää kiinnittää huomioon, että pisteet jäisi tänne kotihalliin? Ehdottomasti hyökkäyspeli, että he juoksevat tosi nopeita kenttää, tekee todella paljon pisteitä per peli. Sitten se on myöskin puolustussa toisaalta niiden heikkous, että jos me saadaan niitä hyökkäyksiä hidastettua, niin ollaan hyvissä käsissä. Miten oma joukkue, onko rosteri niin sanotusti kunnossa, onko porukka kaikki, ketä kuuluukin, niin penkillä? Joo, katsotaan, saattaa olla muutama kaveri pientä vaivaa, niin ehkä lepää, mutta huhu kertoo, että on myös uutta verta siellä, ennen näkemätöntä verta penkillä, niin kannattaa tulla, jokaisen näkee se omin silmi. No me jäädään sitä jännittämään. Kiitoksia Mikael tästä ja tsemppiä Lahti-peliin. Kiitos. Lahti Basketballin Ville Tolonen, olette erittäin tervetulleita tänne Nokialle perjantaina pelaamaan alemman jatkosarjan ottelua. Minkälaisin tunnelmin olette tänne tulossa? No, hyvillä tunnelmilla ollaan saapumassa sinne. Että meillähän on vielä Lahti Basketballilla playoff-haaveet päällä ja siihen kuuluu se, että voitettaisiin Nokia huomenna perjantaina. Ja ollaan tässä peliin valmistauduttu ja valmiina ollaan, huomenna tulee pelaamaan. No siitä se näyttää, kun sarjataulukkoa katsoo, että siellä on 34 pinnaa PC Nokia, Pyrintö 28, Lahti 26, Kooperat 26, että vielä voi tapahtua periaatteessa niin kuin mitä vaan teidän kannalta. Ja mikä Ville sun mielestä Nokiassa on semmoista, mihin teidän pitää kiinnittää huomioon, että te ne pisteet täältä nappaisitte? No Nokia on siis joukkue, joka pelaa erittäin fyysisesti ja aika puolustuspainotteinen joukkue. Et Nokialla on tosi hyviä kotimaisia pelaajia, tosi hyviä ulkomaalaisia pelaajia, tietenkin todella hyvä valmennus. Et kyllä siinä on monta asiaa niin kuin Nokialla, mitä niin kuin toteutetaan hyvin, ja niihin ollaan niin kuin yritetty keskittyä tässä kun huomenna ollaan tulossa pelaamaan. Kyllä. No mitkä on Lahti Basketballin vahvuudet? No, Lahti Basketballin vahvuudet nyt, varsinkin tässä alemmassa jatkosarjassa, on ollut niin kuin nopeat hyökkäykset, eli niin kuin transitiopelaaminen, ollaan oltu siinä tosi tehokkaita. Ja myös pelataan tosi kovaa, pelataan kovalla intensiteetillä ja pystytään toteuttamaan aika hyvin sitä niin kuin meidän suunnitelmaa. Ollaan niin kuin pallo, tavoitteena on niin kuin liikuttaa sitä palloa ja päästä juoksemaan ja pelata hyvää puolustusta tietenkin. Sehän mahdollistaa nopeiden hyökkäysten juoksemisen. Ville, kiitos tästä. Tervetuloa Nokialle ja huomenna illalla ollaan fiksumpia sitten, että mihinkä ne pisteet lähtee takajään. Jees, kiitos paljon. Huomenna se nähdään. Kiitoksia. Moi. Moro.